Mä en tiedä, onko mä syntynyt normaaliin perheeseen tai mihin perheeseen, mutta silleen ihan normaali suomalaiseen perheeseen, jos näin voi sanoa. Että isähän oli niinku tosi menestynyt hiihtäjä ja näin, ja päihteet on ollut iso osa elämää nuoruudessa ja sitten vähän vanhempanakin. Ja... Me kysyn heti yhden jutun tosta. Kysy. Me tartun yhteen asiaan. Kuka sun isä oli? Mika Myllylä. No niin, tervetuloa. Oho. Tein sen taas. Jakson pari ja nyt on 8. jakso, ja mä toivoisin, että tämä olisi ollut 10. jakso, että tämä olisi ollut semmoinen juhlajakso, koska tänään meillä on nopealla aikataululla hemmetin kova vieras, ammattijääkiekkoilija, 2 vuotta ollut raittiina, tulee kertoa meille tarina, ja sukunimi saattaa ehkä herättää tätä ajatuksia, mutta hän saa itse kertoa, ja hän on Viljami Myllylä. Morjesta. Moro, kiva olla täällä. Onko hyvä fiilis? Oho, ihan mahtavaa, ei mitään. Ja hienoa, tarvii sanoa, että ollaan kyllä todella otettuja siitä, että äijä tuli nimenomaan meidän podiin nyt vieraaksi ja et ole ihan hirveästi julkisuudessa ollut tämän raitistumisen jälkeen. Kerran oot ollut Valavuorilivessä. Kerran. Miten se meni se Valavuorilive? Ihan jees. En mä nyt silleen oikein muista enää siitä, kun onhan siitä silleen aikaa, mutta ihan siis ok, ei mitään. Joo, mutta se on hyvä, että äijä tulee nyt esille, koska voittajien tarinoita tarvitaan aina. Ja kiinnostaa heti tietenkin, että millainen oli äijän lapsuus tai millainen perhe sulla oli? Joo, tosiaan. Mä en tiedä, onko mä syntynyt normaaliin perheeseen tai mihin perheeseen, mutta silleen ihan normaali suomalaiseen perheeseen, jos näin voi sanoa. Että isähän oli niinku, hiihtäjä, tosi menestynyt hiihtäjä ja näin. Ja semmoiseen mä oon syntynyt. Mä en mun nuoruusajasta silleen sen kummemmin muista hirveästi mitään sen kummemmin, mutta niin Haapajärvellä syntynyt ja siellä elänyt ja kasvanut ja näin. Että päihteet on ollut iso osa elämää nuoruudessa ja sitten vähän vanhempanakin ja näin. Me kysyn heti yhden jutun tosta. Kysy. Me tartun yhteen asiaan. Kuka sun isä oli? Mika Myllylä. Okay. Elikkä pakko nyt näyttää, siis tämä on yksi meikäläisen sellainen unelmien täyttymys. Tämä tuli Suomen urheilumuseo, eikö tämä ollut yhteistyössä? Joo. Ville Penon tekemä paita. 2,5 vuotta sitten kysyin Ville Penolta, onko näitä, mutta ne oli tosiaan loppu. Ja sitten nyt Viljamin kanssa törmättiin ja sain hänen kautta sitten tämän paidan. Tämä on siis kaikkien aikojen siis urheilukuva, mitä mä ennenkin somessa sanonut. Eli Myllylän Mika vetää suolareeniä. Kyllä. Ja tämä kuvastaa niin kuin sisukkuutta ja periksi antamattomuutta. Että täytyy kyllä sanoa, että mitä sä muistat sun nuoruudesta sitten, kun sun isä todellakin on ehkä mun mielestä Suomen kaikkien aika menestyneen ja kovin urheilija, niin minkälainen niin. Äijä nuoruus oli, mitä se vaikutti siihen? No totta kai ihan se vaikutti niin kuin joka asiassa periaatteessa silleen, mutta niin sitten kun itsekin rupesi vähän menestyä jääkiekossa ja näin, niin sitten se tuli vielä vahvemmin totta kai esille, että vaikka mä oon Viljami Myllylä, niin kyllä mut isän kautta niin kuin ehkä sitten suurempi yleisö tietää, että se on vaan niin kuin fakta sitten niin kuin loppupeleissä, mutta ei se mua silleen, että kaikki on fine ja näin, että mutta on kaikkea tapahtunut kyllä nuoruudessa, että ei silleen niin kuin yksittäisiä hetkiä tässä vaikeassa, no, mutta tosi railakas niin kuin nuoruus ja elämä ja isä oli alkoholisti ja näin ja sitten itsekin sitten alkoholi soitu siinä sitten myöhemmällä vähän iällä ja näin. Että Mikä se luulet, että vaikutti siihen, että se tavallaan se alkoholisoituminen lähti? Tapahtuiko joku juttu vai oliko se sun mielestä joku semmoinen asia, mikä tapahtui pitkän ajan kuluessa? Niin, yleensähän niin kuin alkoholistiksihan tullaan niin kuin juomalla periaatteessa, niin sitten siellä niin kuin oli semmoisia asioita, mitä ei ollut käsitellyt ja sitten haki siitä päihteestä sitä niin kuin helpotusta siihen pahaan oloon. Ja aluksi se pysyi totta kai hanskassa niin kuin meillä kaikilla. Ja sitten se oli semmoista. Mutta sitten mulla se ei ihan. Me kerroin semmoisen rakkauden tunnustustarinaa siinä yhdessä jaksossa. Ja, me en kerro sitä tarinaa, mutta aina se ei pysy hanskassa. Niin. Eihän se niin kuin silleen. Aluksi se pysyy hanskassa, mutta sitten niinku sitä se rupesi menee syvemmälle niinku vuosi ja päivä kerrallaan. Saanko kysyä tästä sun lapsuudesta, niin oliko muistaaksä niinku lapsuudesta urheiliksä paljon? Tai teikö se niinku ihan normi juttu, että sä kävit koulussa? Milloin sä olit koulussa? Oliko se levoto? Siis oli tosi levoto, vähän niinku ehkä ADHD jopa. Joo. Joo, kävi koulussa, urheilin, pelasin jääkiekkoa, hiihdin. Urheilin kaikkea muuta ja normaalisti kävin koulussa. Mä oon käynyt
peruskoulun vaan, että mulla ei mitään muuta koulutusta niin, ole. Mä oon 9 luokan jälkeen lopettanut koulun ja edelleenkään en ole mennyt kouluun. Mutta ei sitä tarvitse. Jos se on tarvinnut, niin mitä sitä siinä pidetään? Joo, ei, ei. 9 luokan jälkeen tosiaan lopetin koulun ja sitten on ryypätty ja oltu ja urheiltu ja pelattu jääkiekkoa ja nyt, niin. Nyt ollaan tässä. Joo. Mikä se sun niinku suhtautuminen sen alkoholi oli sit lapsena? Etkö sä tietenkin näit, sä sanoit, että sun isä oli alkoholisti. Kyllä. Niin, miten sä näit sen asian itse? No siis, tuo on ehkä vaikea sanoa, miten mä näin sen asian, mutta ainahan sieltä niinku, sitten niitä muistoja on sillä tavalla, että miten se alkoholi niinku vaikutti siihen koko perheeseen ja siihen niinku oma juttu. Sitten ehkä myöhemmällä iällä, sit kun itse joo ja näki niitä juttuja, niin ehkä sitten tuli mieleen, että tuohan mun lapsuudesta tuo. Että mähän käyttäydyn samalla tavalla nyt, mitä mun isä käyttäytyi silloin, kun niin mä olin pieni. Tiedättekö silleen? Muistaaksä, niinku, nyt kun sä oot tutkinut itseäsi tuon raitistumisen jälkeen, niin näetkö sä jo sille lapsena, että sä olisit jossain siellä kohtaa, jotain sussa olisi mennyt rikki, että tavallaan sä ajaudut päihteestä, löysit päihteestä lohdutusta? Joo. Tai mitä joo. Sä koet, että mihin se oli vastaus sulla? Niin, se on varmaan siihen pahaa oloa, että mä en tiedä, onko siellä mitään yksittäistä juttua tapahtunut, mutta nähnyt paljon väkivaltaa, nähnyt niinku poliiseja paljon kotona ja kaikkea tällaista niin kuin radikaalia, mikä niin kuin sitten on tullut silleen painajaisena vähän niin kuin sitten myöhemmällä iällä ja niihin hakenut ehkä helpotusta sit siitä alkoholista ja päihteistä ja näin. Et niin, ehkä silleen, mutta sitten kun itse tajus, että sitten on paha ongelma itsellä, niin sitten niin kuin alkoi niitä asioita käsittelee ja tälleen, että niin, ehkä tuossa noin, mutta on siellä on kaiken näköistä, mitä on kyllä tapahtunut. Mutta nyt 2 vuotta ja 2 kuukautta raittiina ilman tippaakaan alkoholia ja viinaa. Niin kyllä on hyvä ollut siinä kaiken puolen. Vähän kirkkaammat silmät on. Juu, pikkasen. Juu, että ei vieläkään helppoa todellakaan ole. Niinku, nythän niinku, tää on matkahan vasta alussa ja näin, ja miksi mä en ole itse tässä niinku, tullut mitenkään sen mun Instagram-päivityksen jälkeen mitenkään julkisuuteen, kun on se, että niinku, ei ole halunnut, kun ei ole välttämättä ollut ihan varma siitä itsestään sitten vieläkään, mutta nyt alkaa tuntua, että tämä niinku, voittaa ja on niinku, hyvä olla ja kaikki niinku, näin. Mutta joo, tosiaan sitten kun raitistuin, niin sitten seurasi masennus ja pahoja paniikkihäiriöitä ja kaikkea, ja vieläkin syön niin kuin mielialalääkkeitä siihen, että mieli pysyy vähän kasassa niin sanotusti. Joo, ja nuo jutut, mitä käytiin just tuossa ennen tätä haastattelukin läpi, niin itse just käyn noita samaa juttuja paniikkikohtauksia sun muita raittiina läpi, mutta ja sekin, että okei, että sut tiedetään niin kuin sun isän kautta, mutta sulla on niin kuin kuitenkin sulla on omakin ansiota todella paljon sillä, että sä oot ansiotunut jääkiekossa, niin onko se koko lapsuuden ja nuoruuden harrastanut lätkää, vai mistä se lähti se homma liikenteeseen? Oikeastaan lätkää mä oon aina nuoruudesta asti pelannut. Mä en nyt muista tarkalleen, milloin mä oon aloittanut. Mähän voi tehdä vaikka tämmöisen pikku story tästä. Ihmeessä. Sitä me halutaankin. Me halutaan tehdä äijä äänessä. Me kuunnellaan. Joo, mä tosiaan aloitin jääkiekko. En muista, minkä ikäinen oli, mutta todennäköisesti Haapajärvellä johonkin luistelukouluun menin tai jotain vastaavaa. Joo. Sitten siitä pelasin ja niin sitten siirryin Kokkolaan Hermekseen nuoruudessa ja siellä pelasin junnuissa. Sitten mä lähdin C-ikäisenä, mitähän ne on, onko se 7-luokkaa vai 8-luokkaa, mä en muista. Olisiko ehkä hatusta heittäistä saattaisi olla 8-luokkaa, jos muistat ihan oikein? Joo, en muista. Jotain sellaista. Niin lähdin Jyväskylään, muutin sijaisperheeseen sinne asumaan ja siellä pelasin vuoden Jypiseen junioreissa ja sitten kävin pelaamaan Vaasassa ja sitten tuli takaisin Kokkolaan ja sitten mä kävin Kokkolassa 9-luokkaa varmaan ja pelasin sitten Hermekseen. Ja silloin mulla on 16-vuotiaana ensimmäiset niin kuin mestispelit. Joo, silloin kun sä Jypissä kävin, niin eikö sä voittanut Jypissä pistepörssi? Mä sitä muista, mutta IFK Aassa mä voitin IFK Aassa mä voitin meidän sisäisen maalipörssin. Joo, ainakin kerran, mä en muista voitin kuinka se kahdesti. Joo, mä katsoin, että kyllä siellä on niinku pyyrää heitetty. On.
Oikea laitahyökkäjä. Joo, oikea laitahyökkäjä. Joo, joo. Joo, raitin vanha maalin tekee. Ei vaan. Okei, raitti. Joo, raitti totta kai. Mä en raitti. No niin, mahtavaa. Ja sulla on joku piste syöttöennätyshommakin. Eikö ollutkin? Eniten syöttää jossain. Ei, mulla ei ole eniten syöttöä, mutta mulla on nuorten mestiksä joskus, on tästä varmaan 7 vuotta, 6 vuotta, niin mulla on yhden kauden maaliennätys. Oli pitkään 42 kaappia. Aha. Nuorten mestikseissä oli sitä nimeä silloin, mutta mä en ole ihan varma, kun joku sanoo mulle joskus tässä 2 vuotta sitten, että se on rikottu, niin maalilla tai kahdella. Mutta mä en ole varma, sehän löytyisi tuolta elitikosta. Millä lukemilla voi tämä SM-liigassa nyt pistepörssi? No varmaan pinna per peli noin, että Suomessahan tehdään oikeasti tosi vähän niinku pisteitä ja maalia verrattuna niinku johonkin NR:iin ja näin. Niin kuin muistat, että NR:issä 40 on ihan älytön. Joo, siis, no kyllä NR:issä niinku aika moni hyökkää painaa yli 40 kaappia. Mutta joskus me muistanko, siis nuorempana, kun joskus oli niitä Mokille ja Selänne, niin silloin se oli jossain 70-kymppisessäkin se maali. Joo. Niin nyt se on tippunut johonkin. On se tippunut, mutta kyllä siellä parhaat painaa niinku 50 kaappia, 60 ja näin. Oliko sulla se lätkähomma sitten nuorena sinne, ihan sinne niin kuin mestiksinkin asti, niin paljon sulla meni viikossa aikaa siihen? Monta reeniä sulla oli yleensäkin? Et sun päivä aamusta iltaksi. Sinällähän Kokkola oli hyvä paikka, ei ollut pitkä matka mihinkään niin kehittyä, että fillarilla vaan jo hallilta kämpille ja kämpiltä hallille. Joku pari kilsaa. Mutta sit kun muutti Helsinkiin peruskoulun jälkeen, mä lopetin silloin peruskoulun ysille, niin sen jälkeen mennyt kouluun. Sitten meni IFK:hon, Helsingin IFK:hon, siellä 3 kautta pelaa. Nehän päättyi potkuihin sitten. Sitten on käsittämätöntä, kun mä en tässä tajua sitä, että miten nuorena äijäkin, kun mä oon itse samaikäisenä 15-vuotiaana, itse aloitin ja 20-vuotiaana raitistuin, mutta sä niin kun lähit 9 jälkeen Helsinkiin, sä pelasit HIFK A-junnossa. Joo, IFK A-junnossa mä pelasin 3 kautta. Mä olin siinä liigaringissä aina kesällä reeneissä ja sitten muutama harkkapeli pelasin ja yhden liigapelin voi pelannut joskus. Mutta ne on ihan hauskaa muistuttaa. Mutta joo, tosiaan se sitten myöhemmin päättyi vähän kuin itse rupesi sitten. Alkoiko se? siinä alkoi niin kuin päihde astua esille, kun Helsinki niin kuin. Niin silloin? Silloin, kun oli 17-18. Mitä sä koet, että miksi? Oliko se silleen, että tuli sellainen vapaasta nyt isolle vapaasta. Kirkolle? Joo, vapaasta. Vähän isolle kirkolle sä saat vähän rahaa tuosta IFK:sta, sä veet tonne baariin näin ja tiedätkö silleen. Niin olihan se nätti, ei siinä mitään, olihan se siistiä. Oliko se alkoholin käyttö sitten semmoista, tai kerro minkälaista se oli, että kun sä aloit juomaan, niin pystyykö se lopettamaan vai jatkuuko se? No siis aluksahan se oli silleen, että okei, se lauantai-matsin jälkeen meet kaljalle ja vedät sitten päädyt siinä ja sitten herät sunnuntaina rapulossa jostain, tai eihän silloin siinä iässä vielä niin paha rapulaa tullut, mutta niin herät sitten jostain ja sitten saatoit ehkä sunnuntaina käydä parilla loikkarilla siinä, mutta siihen se jäi niinku, ehkä sanotaanko vuode, että se oli sitten tuommoista niinku kivaa ja hauskanpitoa ja näin, mutta sitten seuraavana vuonna, kun täytti 18, niin kyllä se sitten alkoi niinku menee. Mä muistan se kesä, kun mä täytin 18, niin kyllä siinä niinku oli enempi sekavia päiviä kuin niinku raittiita päiviä, että Joo, siis mä muistan, kun mäkin täytin 18, mun isä soitti silloin me porukat oli aina, että sitten soitti, että Kaapo, että nyt on vastuu sinun. Sitten mä olin, että mikä hito on vastuu, että aina mikä oli vastuu, niin sai itse kaupasta kaljaa. Se niinku, niin, se oli niin, se niin, juttu. Niin. Kyllä. Tässä me mietin itseäni 18-vuotiaana, niin mehän oli jo katkolla silloin. Joo, tullaan noihin munkin katkohommia, noihin tullaan kohta tässä. Mutta siinä se alkoi niin kuin 18 kesäisenä. Se jollain tapaa vielä pysyy, tiedätkö, silleen hanskassa. Mutta ei se niin kuin, sitten alkoi tulemaan niitä, että saatat olla torstaista sunnuntaihin kännissä, tiedätkö, niin kuin ihan 24/7. Mitä sä itse ajattelit sitä alkoholin käytöstä, että oliko sulla semmoinen idea, että tää on hanskassa vai? Joo, siis silloinhan oli semmoinen idea, että totta kai tää on hanskassa, että eihän tässä mitään hätää, tiedätkö, silleen oli ihan hyvässä kunnossa, että oli tryypänyt tossa niin kuin vielä sunnuntainakin, niin kyllä se ihan silleen maanantai-aamuna meni treeneihin, vähän puhaltelit ehkä siinä, mutta sitten niin kuin, ei siinä mitään, se oli ihan niin kuin fine silloin, että siinä, mutta päihteiden kielteiset seuraukset, mitä mä nyt perehdyin sen verran, että kyllä elätäisi vähän harkkoakin jäädä väliin sitten jossain kohtaa. Siis jäi, totta kai jäi, että milloin oli kipeänä sitten vähän ja milloin näin, mutta sitten myöhemminhän, ethän sä niin kuin voi loputtomiin salata sitä, että mitä sulla oikeasti meneillään.
Vähän se niinku tulee aina jostain koruihin, niinku vaikka Helsingin kokoinenkin kaupunki niinku, niin kyllä siellä loppupeleissä aika pienet ne piirit on sitten. Joo, sitten, siis että niinku sieltä saa joku vähän tietää ja arvailee, että no juu. Niin mistä ne on. Mites perhe tota siinä vaiheessa niin? No siis tiedätkö, kun eihän mä ottanut mitään omiin kuuleviin korviin silloin. Niin, että mä vaan eli sitä omaa aikaa ja tota niin näin. Että. Just toi, että kun äijä oli jo 18-vuotena alkoholisoitunut, niin sitä mä niin kuin lähinnä mietin, kun itsellä aika selkeä se, että mitä itselle kävi sun nuorena, mutta et, kun sä oot elänyt silleen poikkeuksellisen nuoruuden verrattuna meihin, että sun isä on ollut Suomen kuuluisimpia urheilijoita, niin miten esimerkiksi kaikki skandaalit ja esimerkiksi Lahti. Eli Lahti 2001, niin meillä oli kotikisat, Hiihdon MM-kisat ja siellä Suomen joukkue kärähti Hemohessistä ja sen jälkeen sitä tuli sitten hirveä mediarumpa ja tuli kilpailukielto ja se vaikutti monen urheilijan elämään sen jälkeen. Ja mun mielestä se oli niinku ihan sen jälkeen mylläkkä, niin ollut mun mielestä niinku, se nostattaa mulla tietenkin vihaa tunnetta, se mitä kaikkea paskaa nämä on joutunut kokemaan ja varsinkin sun isäkin, niin miten se vaikutti suhun? Kaikki ne tapahtumat sen jälkeen. Muistaaksä sieltä mitään? Ei, kun mä en rehellisesti, mä en muista mitään. Okay. Eikä mä eihän mä ollut, mun iska kuoli, niin mä olin 9 vai 10. Eikun niin, kun sä oot syntynyt 0. Mä oon syntynyt 0-1. Ei mullakaan paljon järki päältä pakota, kun mä rupean miettimään, kun äijä on syntynyt 0-1 ja Lahti oli 0-1. Niin, me olin 18 vai 19 silloin, kun se tapahtui. Joo. Me muistan sen siis hyvin sen. Eikä hetken, me olin 21. Joo. Me olin 21, koska se oli 0-1. Toki mä sen niin. Nyt se sarja on muuten kattunut, mikä on tullut. Mitä oot mieltä siitä? Vasta. En mä tiedä, ihan ok kai. Joo. Se oli, ne näyttelijät ilmeisesti itse hiihtää siinä. Kuka? Ne näyttelijät siinä ilmeisesti hiihtää itse siinä, niin siinä sarjassa. Juu, siis juu, niin. Juu, näytteli ne. Ihan ok, mutta kyllähän siinä huomaa, että se on suomalainen niin kuin sarja. Niin, ja mä katsoin, että eihän ne osaa niin näytellä oikein. Niin. Jos suoraan voi sanoa. Mäkin itse, mä en ole ihan loppuun sitä katsomaan, jonkun verran katsoin sitä. Juu. Mutta tota, niin vitsi on oikeasti. Tämä on niin kuin, mä menin ihan hämilleen siitä, kun mä ajattelin, että no joo, että kun itse oli sen ikäisen, että minkä heikänä Vilja, mutta kun äijä syntyi silloin, niin eihän sä et ole silloin oikeastaan ehkä varmaan aika hyväkin, että et ole ollut silloin kovin tietoinen siitä niin. Kaikesta. Mutta sitä ajattelee jotenkin, että se automaattisesti tiedät sen asian. Niin on. Niin on, no siis miten mä, sanotaanko, että näin myöhemmällä, ihan tänäkin päivänä ehkä sieltä niin kuin saattaa tulla mieleen jotain niin kuin asioita, ja ne on tullut näin niin kuin jälkeenpäin, tiedättekö, niin kuin esille ja pinnoille ja näin. Et mä en niin kuin silleen, näin kun mun pitää ruveta miettimään sitä mun nuoruutta, niin en mä muistan vaan niin kuin pelkästään hyviä asioita niin. Sieltä sillä tavalla, että mä oon miettinyt. Mutta sitten saattaa välillä tiedätkö uneen, se on jännä tämä ihmismieli, saattaa uneen tulla joku asia silleen, niin kuin, että on alitajunnassa, että näin on tapahtunut ja. Joo, onko sä ottanut niinku jälkeenpäin itse tavallaan käynyt sitä läpi sitä kaikkea mylläkkää, mitä sen jälkeen on ollut? Tai sille, että onko sulle noussut siitä vaikka sellaista ehkä katkeruutta tai sellaista, että miksi niinku, että ehkä tämä mediahan kohteli mun mielestä aika epäreilusti silleen, että kyllähän ne hirveästi ryöpytti ja heitti paskaa niskaa. Siis jos meillä on huippu-urheilussa, niin puhutaan rehellisesti kaikki huipulla urheilu, niin jo tänä päivänäkin siellä huiput, niinku ei suomalaisetkin käyttää jotain, mutta ne osaa käyttää sillä, että se ei näy missään. Tai tiedätkö, että se on vähän niin kuin eri asia, että laji kuin laji. Niin, niin. Että se mun mielestä se ryöpytys oli vähän niin kuin, no. Siis juu, no siis en mä tiedä oikein. Mä oon ehkä sillä kannalla, että niin kuin kaikki on tapahtunut ja kaikki on pitänyt tapahtua. Ja tota niin en mä jaksa niin kuin silleen sen kummemmin kantaa mistäkään on. Ei se muuta mitään, ihan sama mitä mä tässä sanon ja puhun niin, ja haluan. Niin. Niin eihän se muuta mitään niin kuin mihinkään suuntaan. Et pakko niin kuin olla onnellinen nyt tässä ja näin. Ja niin se kaikki on tapahtunut. Niin, että ei sille niin kuin. Niin kuin omakin historia niin kuin on paljon kaikkea, mennään sitten varmaan kohta vielä pidemmin siihen, mutta niin kuin silleen, että mä en välttämättä kadu mitään, mutta mä jättäisin asioita niin kuin paljon tekemättä. Silleen, että jos mä lähtisin katumaan niitä ja sitten pyörittäisin niitä päässä ja koko ajan olisi silleen, että voi vitsi ja tonkit tein, niin eihän siitä tästä tämän päivästä elämästä tulisi mitään. Ihan oikeasti, näinhän se olisi. Ei, ja sit, niin näinhän se on, että kaikki on tapahtunut ja on jollain tavalla pitänyt tapahtua jokaisen niin kuin ihmisen kohdalla ja omalla kohdalla. Joo. Niin ollaan sitten tässä pisteessä. Joo, ja just näin, ja sitten mä mietinkin tämä niin katkeruutta, kun monella voi olla sitä katkeruutta, mutta sekin, että se kun raitistuu, niin siinä käy ihminen aikamoisen itsetutkiskelun läpi, niin. Että siitäkin pääsee eroon, koska eihän se katkeruus, sehän syö vaan sua sisältä. Niinhän se on, auta itseä eteenpäin ollenkaan. Niinhän se on, se on just näin. Mikä johti siihen raitistumiseen? No joo. Mähän pelasin silloin vielä
tosissaan lätkää, että tota, niin mähän sain silloin Helsingistä potkut IFK:sta. Sitten mä pääsin Lukoajunnoihin vielä, mulle annettiin semmoinen vähän niin kuin uusi mahdollisuus sinne, mutta sitten kun mä sain sieltä potkut, niin mä päätin, että tota, nyt, joo. Nyt riittää. Et mä otan oikeasti tosissaan tämän, niin kuin, tämän homman ja näin. Joo. Siitä lähtien ollut jo. Minkälaista juominen oli siinä just ennen sitä? No siis periaatteessa muthan on viety joka paikka. Mähän oon käynyt tuon avominen päihdeklinikan hoidon. Joo. Noin minne sitä on mallinen semmoinen hoito. Mä oon käynyt sen tota, niin parinkin otteeseen ja tota, niin mä oon retkahtanut monta kertaa sen jälkeen. Näin. Sitten kun mä sain ne vikat potkut sieltä Lukosta, niin mä olin silleen, että nyt niin kuin tää riittää. Nyt niin kuin mä otan oikeasti tosissaan tämän homman. Tiedätkö? Että eihän se mene silleen, että nyt sun joku läheinen vie sut hoitoon ja on silleen, että no niin, nyt raitistat. Mullehan kävi vähän niin kuin niin, että muthan ei pakotettu, mut niin kuin vietiin vähän sinne hoitoon ja oltiin silleen, että nyt käyttää hoidon, niin raitistat. Mutta eihän se mene sinne niin, jos ei sulla omaa haluusia. Mä haluan kysyä sulta esimerkiksi nuorille, jotka joutuu tämmöiseen tilanteeseen, että ne viedään vaikka hoitoon, tai, niin eihän se raitistuminen tapahdu, niin kuin sä sanoit. Niin. Niin välttämättä ensimmäisellä kerralla, vai mikä sun kokemus siitä on? No ei todellakaan. Niin kuin, että tota, mä raitistuin varmaan pari vuotta sen jälkeen, kun mä kävin sen hoidon. Että tota, niin. Montako kertaa sä retkahdit? Aika monta. 10. No ehkä. aika monta, mutta tota, niin sitten sen viimeisen hoidon jälkeen, niin kuin, kun mä en ollut itse päättänyt. Että ihan sama mitä tulee niin kuin elämässä, niin mä pidän korkin kiinni. Ja tota, niin että... Et ihan niinku sama, että tämä on niinku ainut tie, on tuonut niinku niin ihan lisää niinku asioita, hyviä asioita elämään niinku tässä niinku vieläkään niinku edelleen huonoja päiviä ja totta kai ei tämä ole helppoa vieläkään ja kaikki niinku, mutta niinku tämä raittius tää seuraa niin paljon niinku hyville asioille. Joo. Jos niin voi sanoa. Että. Ja just toi, mikä erottaa voittajan siitä, joka sitten tuolla kirjoittelee, että niin. että ihminen ei voi vaikuttaa retkahtamiseen niin. Tai että se ei ole niinku valinta, mutta just tämä, että äijäkin sanoit, että ei ole helppoja päiviä, sulla on ollut paniikkikohtauksia, päänkaan ongelmia, mutta sä oot tehnyt päätöksen, että sä et juo oli mikä oli. Niin. Niin. Kyllä se vaatii semmoista soturuutta. On. Ja mua ei kiinnosta niinku sille siinä mielessä, että mitä joku sanoo, että tota niin. Mut silleen, niin kuin mitä olen huomannut, niin asioista puhuminen ja tuommoinen kaikki käyty noissa terapioissa ja tuommoisissa kaikissa, niin ne oikeasti helpottaa niin kuin sitä asiaa ja aihetta. Et, tota, niin mä oon kumminkin niin vasta silleen 2 vuotta. Se on aika silleen vähän, kun miettii, että tehän olette ollut yli... Kauan te olette ollut? Me on ollut 21 vuotta. Niin, ja sä oot ollut... 11, mutta kuitenkin niin, mutta kaikilla se on erilainen se kokemus. Niin on. Ja kaikissa vuodessa on kuitenkin saanut sille etäisyyttä. Siis juu, ja nyt tääkin on niinku eka kerta, kun mä tuun vähän niinku johonkin tämmöiseen, tiedäkö, vähän niinku itse puhumaan. Niin. En mä oo siis silleen, kun ei oo tehnyt mieliä, ei oo ollut silleen sujuut sen asiankaan vielä itse. Mutta nyt tuntuu, että kaikki on jees ja näin, niin voi tulla puhuja. Esimerkiksi tässäkin huomaa, nyt kun me puhutaan päihteistä ja alkoholista ja viinasta ja kaikista näin, niin jotenkin tulee semmoinen helpottunut olo koko ajan. Eikö ole? Se on jännä juttu. Kyllä. Miten, mua kiinnostaa toi, kun sä kävit sen avominne, niin millainen se siis se hoito oli? Mulla ei ole siitä kokemusta. No siis, tiedätkö, ootko sä nähnyt leffoissa semmosia vähän niinku ringejä? Siis se siis ollaan, joo. Siis, mehän ollaan käytössä vertaistakin ringissä. Joo, nehän on samanlaisia semmosia. Joo. Oliko se Lapualla vai? Ei, kun tää oli, mä kävin eka Oulussa. Oulussa. Sitten mä kävin Riihimäellä. Ja viimeisenä mä käyn se on käynyt kaikki Suomeen. Ei, mutta se on sama siis firmaa. Joo. Se on sama firmaa, mutta siellä oli Oulussa toimipiste, mut vietiin sinne. Mä muistan, kun Marko Jantonen, jos tiedätte semmoisia. Joo, tiedän. Mä olin ryypännyt siinä ja tota, niin. Sitten tota, Jarno oli puhunut mun äitin kanssa siis jotain, että nyt viedään niinku, tota, vilihoitoa ja jotain tällaista. Niin mä muistan, että mä olin jossain ollut ryyppäämässä ja näin. Sitten Jarno astelee siihen mun oveen taakse ja on sille, että nyt lähdetään niinku Ouluun. Ja purra pulossa sinne avominneen, mutta sitten mä olin ehkä niinku... Oliko mä kuukauden juomatta se ekaan hoidon jälkeen, että heti kun pääsi pois sieltä, niin kyllä mä lähdin ryhmään. Mutta voi sanoa, että siitä oli jotain hyötyä sulle. Siis oli. Itse asiassa se eka hoito, niin mähän sain tiedon tästä niin kuin, raittiudesta. Niin, tai tästä sairaudesta. Niin. Tiedätkö, että eihän mulla ollut mitään tietoa, mitä tää on. Niin totta kai, siis oli, mutta kun ei ollut itse tehnyt sitä päätöstä tuolla sisällä, että mä otan tosissaan tämä. Se jäi kytemään niin, se niin, ajatus. Jäi kytemään. Periaatteessa niinku... Niin kuin mä tuossa aiemmin sanoin, että mut ehkä niinku, mua ei pakotettu sinne hoitoon, mutta mut vietiin sinne hoitoon ja mä en ollut itse valmis menemään sinne, että mä en itse kävellyt sinne hoitoon. Just näin. Ja eihän tässä niinku,
kaikki hoidot on hyviä ja kaikki näin, mutta siis ihan suoraan sanottuna eihän mikään hoito sua itse niinku raitista. Mm, nimenomaan. Että itsehän sä raitistat itsesi. Just niinku, just eihän niinku, ei se ole silleen, että sä meet tonne hoitoon ja nyt sanotaan, että nyt raitista. Mm. Ei se ole noin yksinkertaista. Ja me tiedetään, mitä se on, niin ei se ole helppoa. Se ei ole tänä päivänäkään helppoa. Sitten saa työkalut sieltä siis hoidosta. Juu, työkalut saa niinku hoidosta, mutta se on just silleen, niinku, että sun pitää ottaa ne oikealla tavalla vastaan. Että sä itse teet sen päätöksen. Mm. Mites voiko vanhemmat vaikuttaa lasten päihteiden käyttöön tai huumeiden käyttöön? No ei. Mm. Miksei? No itsehän sä teet sun omat vanhemmat niin, periaatteessa. Kyllä suakin varmaan sun niin perhe on yrittänyt silleen, että nyt Viljami lopetat juomisen ja onko tuossa mitään järkeä? Niin. Se on vaan silleen, että no. Yrittikö se lahjoa niin, sua tai no houkutella tai no siis, ei, puhua ympäri? Enempi, tai. No siis äitihän on silleen, kun sehän on nähnyt mun iskä. Mm. Että mitä niin, se on. Niin, totta kai. Nyt sehän oli niin kuin sanotaan kuin rikki, sit kun se joutui näkemään sen toisen. Mm. Jep. Joo. Mitä siinä? Se niinku ties mistä on kyse, mutta kun eihän sekään voi niinku. Ja nyt se näki susta sen niin, uudestaan. Se näki musta uudestaan sen, niin eihän sekään niinku, tiedätkö, että se tietää mitä se on. Mm. Jos se tekee ne tarvittavat, se ottaa yhteyttä joka paikkaan, että pystyttekö te jeesaa ja näin, mutta jos mä en ole itse valmis siihen, niin eihän sekään niinku voi siinä vierellä olla sitten koko ajan ja, joo. Ja näin. Et, siis tota, niin. Just toi ja kyllä niinku. Mulla itselläkin, kun mun isoveli tänäkin päivänä on vankilassa, mä otin siitä tavallaan mallia, kun se käytti päihteitä, niin meidänkin äiti joutunut käymään sen kohdalla sen saman prosessin ja sitten mun kohdalla. Niin ei se vaikka, sekin teki koko ajan duunia taustalla, mutta ei se koskaan vaikka kuinka se olisi halunnut, että mä raitistun ja se sanoo mulle asioita tai yritti mitä tahansa, mutta ei addikti raitistu, jos sille halua. No ei, ei. Niin kuin semmoinen sanonta, että addiktia voidaan hakata, suostutella, vangita, niin ei se lopeta ennen kuin hän haluaa itse lopettaa. Niin, on se, tämä on just näin, tämä on just näin ja sitten moni justiin, kaverikin tullut, tai kaveri silleen tullut niin kysyä, että onko noista hoidoista, niin kuin, onko niistä apua, että onko niin kuin. Mä oon vaan sanonut, että niin kuin, ei niistä ole mitään apua, jos et itse halua. Just näin. Et eihän sinne, niin kuin, ei sun järkeä edes mennä sinne, jos et sä niin kuin, itse ole tosissaan sen asiankaan. Jep. Et sä et välttämättä justiin tiedä niitä, sitä sairautta, mutta sä niin kuin, silleen, että sä saat työkalut sieltä ja näin, sua autetaan, mutta sun pitää olla itse valmis. Mm. Koetko sä silleen, että kun sulla oli niitä retkauduksia, niin koetko sä niin kuin tällä jälkeenpäin, että yksinkertaisesti sä et ollut halukas lopettaa silloin? Mä en ollut halukas ja mä en ollut niin kuin valmis vielä, että mun piti kaivaa se pohja jostain. Mm. Mä olin silleen, niin kuin, että, että mä vielä hetken vedän, että kyllä se joskus se pohja tulee. Mutta sitten kun se itse tajuu, se on jännä, kun se itse tajuu, että nyt ottaa tosissaan tämän jutun ja näin, niin sitten se on kyllä ollut mahtavaa. Potkut. Oli se semmoinen. No se oli viime kertaa lukoajunnoista, mä sain potkut. Niin siis nehän tiesi siitä mun ongelusta. Totta kai Suomihan on pieni paikka. Lätkäpiireissä kyllä nuo pyörii, vaikka mä en ollut mitään mihinkään sanonut. Joo. Kyllä nyt tiesi siitä. Me tehtiin silleen, että mentiin johonkin apsille istuun ja keskusteltiin vähän näin. Ja sitten siinä oli joku, että niinku oot päihteetön täällä meillä sitten kokonaan. Kokonaan näin ja niin sitten mä laitoin nimen alle se, että juu. Sitten ei päihteettömyyssopimuksia. Niin. Mutta silleen Samalla pullo taskussa. Niin. No melkein. Mutta silleen koen, että se oli hyvä, että tapahtui, mitä tapahtui, että sen jälkeen on raitistunut. Mm. Että tässä elämässä ihan samaa, mitä mä teen, niin tärkeä on tällä hetkellä, että mä oon raitistunut. Joo. Just näin. Että kaikki on pitänyt tapahtua, että en mä silleen kadu sitä asiaa. Niin, se just, että aika ei olisi muuten tapahtunut sitä, että olisi lopettanut. Niin, jos olisi kaikki ollut vaan pelkkää hyvää, eikä olisi ollut mitään negatiivisia vaikutuksia, niin mikäs siinä? Niin. Menikö siis, sä et mennyt silloin hoitoon, vai oliko se silleen, että sä vaan niin kuin, että nyt loppu? Vai mitä ei, teet, kun silloin mä menin vikaa kertaa, mä muutin takaisin tuonne porukko tai äitin luo porukolle Kokkolaan ja mä itse otin yhteyttä sitten, että mä nyt itse kävelen tuonne hoitoon ja mä itse. Sitten mä otin yhteen tuttuun Kokkolassa. Kokkolassa yhteyttä, kun pyörittää sitä avoiminen siellä. Sitä kautta sitten nyt on tässä. Mikä oli avaintekijä sulla tavallaan sitten, kun sä raitistuit, että sä huomasit, että alkoi helpottaa? Tai niin kuin sille, että niin, mikä oli avaintekijä, kun sä huomasit, että nyt alkaa vähän jotenkin saamaan kiinni elämän syrjästä? No siis varmaan se, että niin kuin, sulla on niin kuin itsensä
niinku parempi olla, olla niinku koko ajan, kun periaatteessa silleen, tiettäkö, että sua ei niin paljon ahista ja näin mikään, mutta tota, niin, mä en osaa ehkä tarkkaan tuohon sanoa mikään, mutta... No mä kysyn sulta, auttaako puhuminen? No puhuminen auttaa tosi paljon, se auttaa vieläkin. Tota, niin, että... Kestikö se hoito, oliko se semmoinen, että se kesti 28 päivää ja... Siis se kestää vuoden. Ah, se oli vuoden? Joo, okay. Joo, se kestää vuoden. Tota, niin, että... Mutta jotain siinä tapahtui eri lailla niihin aikaisempiin kertoihin, koska se raitistui. Mm. Mullahan on aika samanlainen kokemus niin, itsellä. Niin. No varmaan se, kun mulla ei ollut rahaa, mulla ei ollut mitään, mulla oli niinku kaikki menossa alas, mulla ei ollut niinku tyyli. Se oli ihan mulla perhe, mutta tiedätkö niinku silleen, että eihän... Niinku... Se oli niinku pohjalla. Niin, mä olin pohjalla, just näin. Et, tota, mulla ei ollut mitään oikeastaan. Tota, sitten mä lähdin niinku pikku askel kerrallaan niinku tekee sitä uutta nousua vähän niin kuin joka paikkaan ja sitten tota, niin se raitti just takas sen, että sit jossain vaiheessa niin kuin on nyt tässä pisteessä. Tämä on ihan hyvä ollut. Jep, ja just se, että mitä mä niinku hain äsken, olisi pitänyt kysyä suoraan vaan sulta, mä yritin, että just se, että kun... Se toimii parhaiten, kun kysytään suoraan. Niin joo, mä tässä keittiön kautta yritän, mutta just se, että niinku puhuminen helpotti, niin oliko sä sille aiemmin, että sä et ihan hirveästi puhunut sun fiiliksistä tai jos sulla oli ahisti tai päässä... Tiedätkö, oli jotain murheita, niin puhuiko sä ikinä aiemmin niistä vai siihen, kun sä joit aika sitten? Aika vähän join vaan. Että... Joo. Oliko sulla joku semmoinen rooli enemmän, että sä olet vähän semmoinen, mitä mä voisin kuvitella susta, mä en ihan varmaan, mutta semmoinen... Niin, vähän niin kuin mä oon semmonen porukan hauski. Niin, mä oon semmonen porukan naurattaa. Joo, semmonen. Mä oon edelleenkin semmonen. Niin. Hakee vähän niin omaa asemaa sitä jollain tavalla, että okei, mä oon tämän porukan niin se tyhmin ja silleen. Niin. Mutta eihän siinäkään mitään pahaa itsessään ole. Mulla on tämä sama rooli ja kannetaan sitä ylpeydellä. Juu, siis mulla on se rooli edelleenkin kaveri porukassa. Mä koitan olla se naurattaja, mä koitan olla se vähän tyhmä. Mutta sitten ne, ketkä mut tuntee, niin mä oon oikeasti myös sitten... Oikeasti aika fiksua ja niinku mä oon hyvä kaveri ja omasta mielestä ja silleen niinku kohtelias ja reilu, mutta mä oon se porukan niinku hauskuttaja. Niin hauskuttaja. Se on jotenkin silleen, se on vaan luonnistuu ikään. Ja siitä nauttii. mutta niinku voin kuvitella, että kun äijäkin on sitten ollut juomassa, niin kyllä se niinku se lähtee aika helposti lapasesta. Siis se lähtee niin lapastakin kyllä. Onko se vieläkin porukan hauskuttaja? On, joo. Se on ihan mukavaa. Onko se miten miten on arki muuttunut nyt, kun lähdetkö sä istumaan vaikka iltaa äijien kanssa? Harvoin. Silloin tällöin saatan niinku käydä justiin jotain vähän korttipeliä pelaa ja näin, mutta harvoin. En mä jotenkin ei jaksa. Kyllä mä oon baarissa välillä käynyt, tietysti, jos siellä oli joku keikka. Esimerkiksi kesällä kävin Kostia kattoo Kokkolassa. Niin jos joku tommonen keikka, niin saatan käydä niinku yökerrossa ja tolleen, mutta harvemmin. Niin siitä ehkä mä halusin kanssa kysyä, just, että miten tommonen, kun sä oot tosi nuori kuitenkin, ja itsekö raitistui sun ikäisenä, niin aika nopeasti sitä alkoi käymään baareissa, vaikka oli raitis. Niin miten se sun laite, miten se, tai äsken sä kerroit, mutta miten se sun suhtautuminen siihen tavallaan baarissa käymiseen tai olemiseen siellä, niin minkälaista se on? No ei se oikein tunnu niinku miltä, ei se ole niinku hauskaa, se on vaan silleen, varsinkin Kokkolassa, kun mä menen, paljonhan siellä on asukkaita, 40 000. Tätä kaikki kattoo silleen päästä, niinku... Päästä varmaisin, että mitä tuo täällä tekee niin kuin näin. Yep. Tota, niin. Mutta ei se, niin kuin, ei se tunnu niin kuin jotenkin kivalta. Ja. Siis ei siis silleen, että niin kuin retkahtaisi siellä tai niin kuin tekisi meille juua. Mutta ei se niin kuin ole silleen jotenkin oma juttu. Ennemmin mä oon kämpillä ja katon vaikka jotain urheilua ja näin. Yep. Tota, niin. Siis paljon nätimpää. Joku leffa pyörii ja kämpillä syö vähän herkkyä sinne. Tai menee tekemään jotain järkevää. Niin. Järkevää, että tota niin. Just näin. Ja sitten mä mietin, kun itsekin 20-vuotiaana raitistin, niin mulla oli silloin aluksi, mulla oli tosi selkeä, että mä en mene minkä paareihin. Ja jossain kohtaa mä sitten menin pyöriin, niin, mutta mulla oli koko ajan sellainen olo 20-vuotiaana, että vähän niin kuin jää jostain paitsi. Niin vaivasko sua siinä alussa? No alussa vaivas vähän, mutta sitten niin kuin aika nopeasti oli silleen, että niin kuin, en mä jää yhtään mistään paitsi. Tota, ihan oikeasti, että niin kuin, että... Joo. Miten kaverit suhtautuu siihen, kun sä et enää ota alkoholia? No siis mun kaveriporukkahan on silleen vaihtunut nyt aika silleen paljon. Että tota, niin. Toki ne aidot ystävät on pysynyt siinä vierellä sitten siitä niin kuin ihan lapsuudesta ja näin. Mutta tota, niin. Onko ne ymmärtänyt sen, se tota ollenkaan? On, totta kai. Että tota, niin. On. Ja kyllähän se huomaa nyt sitten, että ketä niin kuin on sun ystäviä ja ketä... Niin kuin, sitten on ollut muiden takia ystäviä. Tuota. Just näin, ja kyllä se niin kuin lapsen kaverit arvostaa varmaan aika huolella sitä. Että arvostaa. Ja, tota, niin. Ja eikä mulla ole siis sille ongelmaa, että niin, mulla on edelleen semmoisia kavereita, ketkä juo paljon. Mm. Siis paljon juo, tosi paljon ja näin, mutta tota, niin, se on mulle siis
en mä jää siitä mitenkään paitsi ja se on mulle ihan fine. Ja just näin, kun se oma, oma juttu on niin, selkeä. Niin, se mun oma juttu, että tota, niin, niin mä teen tätä vaan itselle ja näin. Että, sulla on niin vahva se päätös, mikä niin, sä tehdään. Niin, niin, että ei se niinku, periaatteessa mä en tee mun kaveripiiriä siltä kannalta, että käyttääkö joku päihteitä vai ei. Mm. Niin kuin en todella. Joo, joo, niin, niin, jep. Että tota. Mutta suomalainen yhteiskunta, mä muistan, kun just paljon tuli sitten selvyppääkin pyörittää baareissa, että kakenkin kanssa aina tilattiin jotain vissyä tai pelkkää limpparia. Mä muistan, kun yksikin äijä, mä en muista mikä hän baari se olikaan, niin se oli sitten, että mitkä saa kyllä mikkihiiripileet, kun juo tätä vissyä. Mä olin silleen, että no kaada vaan sitä vissyä, teet työs, että mitä sulle niinku kuuluu. Tai tiedätkö, se, niin, se on niinku se niin, suhtautuminen niin. Aika negatiivinen monesti suomalaisessa yhteiskunnassa, jos et juo. Mm. Niin mehän joudutaan selittämään se niin ihmisille, että me ei juoda. Mikä on ihan niin kuin outo kuvio. Tavallaan, että alkoholin suhteen on ainoa tommonen, että jos sä käyt huumeita, niin eihän kellekään joudu selittää, että sä käytä huumeita. Mm. Kaikki antaa, että se on ihan järkevää, että sä käytä huumeita. Mm. Mutta alkoholista, kun sanot, että en juo, niin se heti herättää sen kysymyksen, mikä sus on vikana. Joo, joo, se on just näin. Ja se on jännä juttu, että miten tota, niin, sitä niin kuin esim. Meikäkin, niin kuin kaikkihan silleen tyyli tietää, niin kuin, että mä en juo ja näin, niin ei ne ole niin kuin nytte. Ruennut niin kuin mun kaverit siis kyselee, tiedätkö, että ootko pysynyt raittina, ootko näin, kun ne tietää, että mä oon pysynyt. Mm. Mutta sitten semmoiset niin kuin tutut vähän, niin kuin, nehän aina kysyy sitten, että no miten oot sä nyt juonut ja näin. No en oo kyllä juonut. Kauan, onko, mutta miten kauan sulla on mennyt, vai onko vieläkin silleen, että kyseleekö paljon vaikka oma äiti, että niin kuin tai onko yli huolissa edelleen? Ei, enää ei. Okay. Ei, kukaan ei ole enää. Okay. No on ihanaa, kun on saanut sen luottamuksen taas niin läheisiltä perheiltä ja näin. Mun äiti kysyi vielä 10 vuoden jälkeen. Enää ei kysy. Mutta ehkä äiti on silleen eri, kun se ymmärtää kumminkin tämän koko jutun, kun se on nähnyt koko elämänsä sitä niin kuin vierellä. Joo. Niin se on silleen vähän niin kuin mä koen, että se on jotenkin eri, että se tietää sen jutun. Että se tietää, että niin kuin eihän mua voi ruveta palvomaan, valvomaan koko ajan, tiedätkö, niin kuin, että mitä mä nyt duunaan. Että mä oon aikuinen mies kumminkin ja näin. Että niin. Ei kun kerran se on kysynyt. Kerran muuten on kysynyt, niin kuin mä muistan, mä olin ollut joku 8 kuukautta raittiina. Mä en tullut niin kuin yöllä kotiin tai jotain. Mä olin joku 21, ehkä joku vuosi sitten takaperin. Mä en tullut kotiin yötä tai jotain vastaavaa. Mä tulin joskus aamu 5:ltä. Niin. Se kysyi, niin kuin, että missä sä oot ollut, että oot sä ollut juomassa. Mä vaan jotain tokeisin, että mitä se niin kuin sulle kuuluu periaatteessa, että missä mä oon ollut. Kun eihän silleen kuulu. Mutta semmoinen äidin huoli kuitenkin. Joo, niin. Oli. Niin kuin, sit siskokin kysyi, että oot sä ollut ryyppäämässä. Meikö hermo? Herra. No ei mennyt hermo, mutta vähän silleen, niin kuin, että en ole ollut ja mä itse tiedostan sen, niin se riittää silleen mulle käytännössä. Kun mä muistan sen, kun itsekin no, olin tosi armoton tavalla oma vaikka äitiä kohtaan, kun se kyseli aina, jos mä olin huonolla tuulella, se kysyi, että ootko sä ottanut jotakin? Joo. En ole. Ja sitten aina, kun oli vaikka huonolla tuulella, se kysyi, että ootko sä jo retkahtu? Sitten mulla meni aina ihan huolella hermo, silleen, että ei kun mä nyt saa olla huono päivä. Että. Joo. Niin kuin me olin just sanomassa, että munkin äitillä kesti niin kuin tosi pitkään, että vaikka mä olin 10 vuotta ollut raittiina, niin se ei jotenkin, niin kuin, se kysyi, että niin, eikö se juokkaan enää, vaikka se niin kuin tiesi niin, ja silleen, niin. Että, mutta eihän se kaikilla näin välttämättä niin, mene. Että, ei mene. Ja sun äiti tietenkin oli kokenut aika paljon. Niin, kyllä. Ja justiin niin kuin näin. Että, tota, niin. Mutta huomasikin sen niin kuin se esim. Mun äitin helpotukseen sitten, kun se pystyi luottamaan muuhun ja kaikki näin. Että kun niin kuin sillä lähtee iso taakka, niin kuin se lähtee. Että joo. Nyt se on ja näin. Joo, kyllä se niin kuin vitsi aina välillä niin kuin just muistaa. Ja sitten tässä väliin sanon nyt, kun muistan, niin, että ehkä sekin, että tänä päivänä voisi niin kuin arvostaakin enempi sitä sit, niin kuin itsessä, että niin kuin on pystynyt tähän juttuun. Et kun ei tämä ole itsestäänselvyys niin kuin mitenkään millään tapaa. Et, tota, niin, et tänä päivänä mä nautin niin kuin ihan niin kuin perusjutuista, että mä käyn avannossa, mä saan olla terve, mä syön, mulla on rahaa ruokaa, mulla on tota, niin, mä harrastan golfia, mulla on rahaa siihen ja näin. Teekö tommosia perusjuttuja, niin kuin niistä saa niin paljon niin kuin ilo niin kuin näinä hetkinä, että ehkä tajunnut sen nyt, että mulla on kysymys niin, sulle. Joo, kysy. Mites, onko sun haluttanut yhtään juoda missään vaiheessa? No ainahan tulee niitä päiviä, kun, tai hetkiä sanotaan, kun että nyt tekee mieli juua. Mitä sä teet? Mut ei, laitan pari nuuskaa huuleen ja oon. Siinä se olikin. Siis tässä on niinkö Suomen kansalle, miten raitistutaan, niin jos tekee mieli juoda tai käyttää huumeita, niin heittää nuuskan. Mörköullakolle. Mörköullakolle, kun tiedät sä, niin kuin, moni on just sitten esim. Nikotiini,
Mä en koe nikotiinia päihteenä, niin kuin mitenkään. Nikotiinihan, no mehän tietää päihteet tosi paljon, mehän ollaan niin kuin asiantuntijoita. Niin, me ollaan. Mehän ollaan. Nikotiinihan ei vaikuta keskushermostoon niin kuin lamauttavasti mitenkään. Niin mä en koe, että nikotiini on päihde. Ja, tota, niin. Me just lopetin nuuskan käytön. Joo, mä käytän nuuskaa ja mä en aio lopettaa nuuskan käyttöä. Ja välillä mä saatan röökin kaksi polttaa. Ihan joo, ja siis mun mielestä sä oot ihan raittina, vaikka sä käytätkin nuuskaa. Niin ei se. Mä tuun aina käyttää, tai aina, mä en edes halua lopettaa nikotiinin käyttöä. Se on niinku ainut se pikku, tiekkä. Joo. Mutta tuliko sulle ikinä mitään pahoja tilanteita, että missä, tiedätkö mitä me tarkoitan, että teki mieli todella juoda, mutta se teit jotain. No siis ei. Oikeastaan kertaakaan, kun mä tein sen päätöksen, että enää mä en ota, niin ei ole käynyt lähelläkään. Joo. Ei. Nuuskahomma toimii. No ei se nyt ehkä ihan radikaalisti niinkään mene, mutta niin. Heitin vaan. Niin kuin, joo, niin, joo, totta kai. Niin, että, tota, niin, mutta ei ole kyllä. Kyllä ei tuu mieleen, että olisi niin kuin ollut lähelläkään. Onko sulla joku henkilö, kelle sä soitat? En tarkoita semmoisessa tilanteessa, että sun tekisi välttämättä juoda, mutta se on jotenkin vaikeaa tai ahdistaa, niin onko sulla joku henkilö, kenen kanssa juttelet siitä? On, mutta sekin on niin kuin silleen, että pitäisi oikeasti itsekin enemmän soittaa ja niin kuin puhua. Ja, kun puhuminen on helpottaa. Se on vaikeaa. On. Se on vaikeaa, mutta se helpottaa. Niin, se helpottaa, se on vaikeaa. Naisille on helpompi jutella kuin miehille. No joo, mutta ne ei sitten ymmärrä kaikkea. Mutta siis oikeasti se on kyllä tänäkin päivänä, kun mäkin nykyään vaikka elämässä vaikka jotakin raskata juttuja meneillään, niin sit mä mietin, mä oon edelleenkään tietoista sitä puhunut kellekään. On. Sitä pyörittelee omassa päässään. Niin on, esimerkiksi kun mä oon kysytty kaikki näihin podcasteihin ja näihin, niin kuin, en mä oo silleen niin kuin, ei se ole vaikeeta ollut, mutta tiedätkö silleen, niin kuin se ei ole tuntunut just siltä oikealta, niin mä en ole mennyt mihinkään. Just vähän niin kuin tullaan siihen samaan asiaan, että se on jollain tapaa vaikeeta vähän, vaikka se helpottaakin kaikki. Ja kun tässäkin mä huomaan, kun me puhutaan päihteistä ja viinasta ja alkoholista, niin kyllä tämä niin kuin on silleen helpottaa sitä pahaa oloa silleen koko ajan. Ja oliko susta helpompi tulla tähän sen takia, koska sä tiedät, että mekin ollaan entisiä pönttöpäitä? On, totta kai. Tehän olette niin kuin samanlaisia kuin meikä. Niin, me ymmärretään. Niin, justiin se. Niin. Ei tarvitse selittää tiettyjä asioita. Niin, ei tarvitse selittää mitään, se on niin kuin justiin noin. Joo, ja mulla tuli heti se fiilis, kun mä näin ajat tuolla pihalla, ja sitten teko käteltiin, niin tuli heti ne fiilis, että okei, että tässä tarvitteeko sen kummempia esittää tai niin kuin teititellä, että pystyy olemaan rennosti. Puhutaanko vähän sun isästä? Puhutaan. Siitä isäsuhteesta? Joo. Että se oli tosi pieni tietenkin. Mutta varmasti sulla on jonkunlainen suhde ollut häneen ja jonkunlainen sen jälkeen ennen sitä kuolemaa ja sen jälkeen. Kyllä, on. Mutta tota, se on vaikea oikeasti tälleen selittää, kun mä en juurikaan muista, kun oli niin sekavaa aikaa ihan kaiken puolin. Että mehän lähdettiin, niin kuin äiti ja lapset vaan lähti aina pois ja sitten se tuli perässä ja näin. Et, tota, on siellä kaikkea. Tota, se on vähän silleen... Siis rehellisesti, kun se on niin sekavaa aikaa, että ei niin kuin sille semmoisia, jota yksittäisiä pätkiä on mitä muista. Totta kai niin kuin jälkeenpäin kaikki on lukenut ja on katsonut kaikki videot ja kaikki niin kuin näin, mutta tota, niin, ehkä enemmän justiin niin kuin äitin kanssa sitten välillä keskusteltu, että mitä se on ollut niin kuin meidän nuoruudessa, tai lapsuudessa siis, anteeksi, mutta tota niin. Mutta onhan se arvet jättänyt, totta kai, isot arvet. Ihan varmasti. Mulle tuli siis puskista, kun sä sanoit jo aiemmin sanoit kaikista siitä, että on ollut tosi rajua se teidän isänkin alkoholin käyttö. Oh. Niin, tiedätkö, ei mulla ole mitään haju, mä oon vaan jotain tiennyt, mitä on lehissä kirjoitettu. Mutta että, ja sehän on aina, mitä lehissä kirjoitetaan, niin se on aina vähän kyseenalaista. Että... On. Ja sitten niinku se, että tuo on hyvä tässä, kun me puhutaan, niin mähän saan sen mun oman niinku äänen kuuluviin. Niinku, se ei ole mitään nyt, niinku, että joku kirjoittaa tuolla. Että nyt ne on niinku mun omia sanoja ja kaikki. Niin. Ja mitä sä nyt ajattelet, kun sä oot lukenut ja tutkinut ja jutellut äitis kanssa, niin mitä sä ajattelet sun isästä nyt? Mä ajattelin, että tota, niin varmasti yritti parhaansa ja oli hyvä isä. Niin kuin suoraan näin, että tota niin, et ja sit silleen, että en mä nyt niin kuin murehis sitten sen kummemmin tänä päivänä enää mitään, että mä pidän, että se oli niin kuin, ennemmin muistaa ne kaikki hyvät asiat ja näin. Just et, näin. Tota, niin. Ja eihän se sitä ihmisenä tee huonompaa. Ei tietenkään. Että kun miettii hänen saavutuksiaan, niin hän on yksi
Suomen merkittävimmistä urheilijoista, niin, herran Nykäsen kanssa. Kyllä, kyllä. Niinkö, että mekin ajattelin ihan samalla lailla kuin sinä, että eihän niin. Se niinkö, että sitä muistaa mieluummin ne hyvät asiat. Niin, se on just näin, muistaa ne hyvät asiat ja ne hyvät videot ja oon mä siis niinku ne pahatkin asiat lukenut aina ja totta kai näin, mutta ei niinku... Ei mikään muutu mitenkään, niin, vaikka haluaisi mitään, niin sitten ennemmin muistaa ne hyvät asiat. Just ja, niin, ja niin, nimenomaan just näin. Mutta onko sä kokenut, kun meillä on kolme äijää tässä, ketkä tavallaan eräänyt sen nuoruuden ilman niin kuin isä, että mulla isä jäi sun kotona ja me oltu paljon tekemissä ja kakekailu oman isän kanssa tekemissä, niin koetko sä, että olisi asiat voinut mennä ehkä eri tavalla sille, että jos olisi ollut joku vahva miehen malli elämässä tai sille, että joka olisi vetänyt rajoja sulle? No siis periaatteessa niin kuin... Mun äiti se meni naimisiin just uuden miehen kanssa, ootakko mä mietin, millahan se meni? Silloin kun mä olin joku, justiin kun isä kuoli varmaan. Niin joskus 11-10, niin. 11 vuonna. Oisko ollut? Joo. Toki se on nyt siis eronnut sen kanssa, mutta siis mä koen, että se oli niinku ehkä se enempi se isähahmo mulle sitten niinku niissä arkissa asioissa. Joo. Ja se oli kuitenkin semmoinen henkilö, että oli kuka kenen, niin se oli semmoinen henkilö, kuka oli siinä niin kuin mun arjessa joka päivä mukana, vaikka se niin kuin mun isä on ollut, niin se oli mulle sillä niin kuin hyvä ystävä siinä rinnalla. Sä pystyt antamaan sille tavallaan sauman niin kuin tulla sun lähelle. Joo, totta kai, ja edelleenkin, vaikka ne on eronnut mun äitin kanssa, niin me soitellaan ja näin. Mä en nyt halua nimeä tietää. Ei, kuka se on ja mitä näin. Mutta hän tietää, niin, jos katsoo. Hän tietää, kyllä sen tää katsoo. Kun tietää, kenestä puhutaan, niin vieläkin on niin kuin tosi makeet välit ja näin. Ja urheilu yhdistää meitä kanssa. Ja. Hemmetin hyvä. Tai lätkä yhdistää meitä tosi paljon. Toi on hiton kova, koska mä muistan, kun meidän äitikin oli pitkään uuden miehen kanssa, joku 15 vuotta, kun hän tuli, niin mä en pystynyt yhtään antaa sille mahdollisuutta, tiedätkö, olla mulle mitenkään lähellä. Joo, totta kai siinä meni varmaan hetki, mutta kun mäkin olin niin pieni, niin mä oon ehkä kokenut sen, että se on ollut siinä mun rinnalla ja vierellä se koko mun nuoruuden ja näin. Tota, niin. Jep. Mutta onko se ylpeä sun siis Mikasta, isästä? No ihan varmasti on, että tota, niin. Aika vähän sit ollaan puhuttu näistä asioista, että äitin kanssa ehkä niinku eniten kenen kanssa mä oon puhunut näistä asioista, mutta aika vähän niinku on tullut silleen puhuttua. Ja perheenkin kesken, niinku, me ollaan tosi vähän puhuttu niinku mun isästä oikeastaan, niinku, että enemmän niitä hyviä juttuja just ja näin. Nimenomaan, ja niitä on paljon. Niin on, niitä on paljon, ja sitten myös, en mä tiedä, tekisikö se pahakaan puhua niistä huonoistakin asioista näin tota, niin jälkeenpäin, mutta kun oikein kukaan ei halua enää niinku, silleen sen kummemmin palata siihen, koska ne on mennyttä juttuja ja näin. Ja, tota, niin. Ja sen takia mä kysyn, kun mua kiinnostaa nimenomaan sun ajatus ja sun fiilikset siitä, mitä tapahtui. Ja... Joo, ehkä silloin, kun mä vielä lätkää pelasin ja näin, niin ehkä sitten niin kuin just tuli itse ehkä enemmän julkisuuteen sen isän takia, eikä niin kuin periaatteessa niiden omien saavutuksien takia niin vahvasti, niin ehkä se tiedätkö, niin kuin, joskus tuntui, että mähän olen niin kuin Viljami Myllyllä, että en mä ole Mika Myllyllä. Tiedättekö silleen, että mä teen niin kuin omaa juttua tässä näin. Ja. Mut sen verran kuuluisa se, että sulla on omat Wikipedia-sivut. Onko? On. No tii, kyllä välttämättä. Mutta tuosta pitikin kysyä, että kuinka paljon sun elämä on tavallaan, onko ollut odotuksia, tai onko aina ollut, kun selässä lukee Myllyllä? No onhan se, siis on se. Tänäkin päivänä kyllä se painaa. Joo. Pakko sanoa, että tota niin. Ja sit kun monet ihmiset on siinä varassa, mitä ne on lukenut. Niin. Siis niinku liian moni. Jep. Että tota niin. Mutta onko sille... Mua niin kuin kiinnostaa, nyt meni semmoisen aihe, että odotettiinko sulta vaikka koulussa tai jossakin, että nyt hiihdossa, niin hitto Viljami, sun on menestyttävä, susta tulee niin kuin... No varmaan ehkä lätkässä enemmän sitten joku otti, mutta sitten näin jälkeenpäin voi sanoa tyytyväisenä, että ei tullut, niin ei tullut ja nyt on hyvä näin. Onko sulla jotain ajatuksia urheilun suhteen, että haluaisit palata sille tosissaan siihen vai no, et? Tällä hetkellä ei. Et mä pidän, että mä saan niinku olla terve ja mä oon raitis ja mulla on niinku asiat hyvin, niin se on mun ykkösjuttu. Joo. Et urheilu on edelleen lähellä sydäntä ja kaikki tota, niin näin. Lätkän parissa mähän on nyt sitten pelannut. No syyskuussahan mä vielä pelasin tai alkukaudella niin kuin viime vuoden puolella vielä. Niin sä Nokialla pelasit? Tätähän kautta se on vielä, mitä joo? Joo. Joo, tätä kautta se on. Nyt on vaan kato vuosivaihto. Niin, vuosivaihto. mäkin olen aivan sekaisin. Joo, mäkin olen, mutta tosiaan... Niin, nyt on kevätkausi on nyt. Niin, mutta sitten se on niin Suomi-sarjaa, niin se on vähän silleen, että
se on niin rakkaudesta sit liikaa siihen lajiin. Niin. Sitten se on, niin kuin, jos ei tunnu sitä hauskalta sillä hetkellä, niin ei sitä väkisin kannata tehdä. Mm. Tässä elämässä on niin paljon muutakin, että ei se väkisin, se ei tunnu oikealta. Pakko kysyä, että mitä seuraa se kannatat muuten? No en mä tiedä, kannataanko mä niinku sen kummemmin mitään. Että onko Oulun Kärpät lähellä sydäntä? No se on ollut nuorempana kyllä lähellä sydäntä. Tuohon ketä. Oot sä Kärppien miehiä? Mä oon Kärppien miehiä. Mä en tiedä mitään diilejä, mutta jos yksi pitäisi valita, niin minkä sä valittaisit? No, mieti tarkkaan. Kyllä mä IFK sanon sille. Joo. Mä ajattelin kyllä se niinku... Joo, kun ite pelaudu sillä nuorempana, niin varmaan se on se IFK. Että joo. Joo, mä itse siksi Oulun Kärppien, kun mä oon Kajaanista kotoisin, niin se oli ainut sillä, se oli kova juttu, se on 20-luvun alussa, kun Kärpä nousi SM-liigaa. Joo. Kaikille meille pohjoissuomalaisille. Kajaani hokki. Joo, oon pelannut Mestistä siellä Kajaanissa. Siis en mä hokissa oo pelannut. Sä oot käynyt pelaa siellä? Joo, monta kertaa. Se on kyllä kuollut paikka. Se on. Eli se niinku, kato, kun mä oon vielä sitä naapurista kotoisin, vielä pienemmästä kylästä. Et se Kajaani oli niinku lähi iso kaupunki, mutta se on aivan kuollut mesta. Joo, on. Mut mitä sä nyt teet niin käytännössä? No joo, tällä hetkellä nyt kun mä tuon lätkä jätin niin kuin tauolle tai silleen, että pelaat tällä hetkellä, enkä tiedä pelaanko, niin mä oon myyjä, mä oon Prosito Oy:llä myyjä, myydään niin kuin urheiluseuroille ja niin kuin yrityksille mainoksia. Et, tota, niin urheilun parissa myyntihommaa, niin ei tämä nyt varmaan mikään mun tavoiteura ole, mutta jostain se on aloitettava jonkin. Niin, mutta se on hyvä puhumaan sen. Se on kyllä hyvä puhumaan, mä itsekin tiedostan sen, mutta en mä tiedä, onko myynti sitten se oma juttu silleen, että mua kiinnostaisi päihdetyö, kokemusasiantuntija. Mua kiinnostaisi, mutta kun just niin se päihdetyö, mua kiinnostaisi niinku kouluttautua ja auttaa niinku sen oman kokemuksen puolesta. Mutta tota, sehän niin, voi tulla kolmanneksi co-hostiksi tähän. Se voisi olla semmoinen, niin kuin, mihin olisi paloa tota, niin, että auttaa niitä muita huonossa jamassa olevia ihmisiä sitten se oman kokemuksen puolella, mutta sekin vaatii sitten, tai mä en tiedä vaatiiko se tänä päivänä sitten koulutukset niin paljon. Kyllä se, periaatteessa niin kuin vaatii koulutuksen. Se mua niin kuin tällä hetkellä kiinnostaisi. Kun on kokemusasiantuntijat, jotka me kaikki voidaan periaatteessa olla kokemusasiantuntijoita, niin. Mutta niin kuin tiedät, niin Suomen maassa, että sut otetaan tosissaan sen asian kanssa, niin sitten se tarvitsee sen koulutuksen. Ja päihdetyöhön nyt paras koulutus on lähihoitaja, sairaanhoitaja, sosionomi. Et joku niistä. Mulla ei ole mitään koulua. Joo, mutta tiedätkö, joku vaikka lähärin paperit, 9 kuukautta äijä saa ne koura ja mulla tuli heti jo visioita, missä mä näkisin äijät duunissa. Mutta se pitää olla silleen, hei, se on silleen, että tota, niin se pitäisi olla jotenkin silleen urheilu ja päihdettyä, jotenkin yhdistää. Urheilun parissa mä haluan tehdä hommia tai jollain tapaa, mutta sitten toisaaltakin nostaa se päihdettyä. Joo. On niinku kaksi, että mitä, kaksi niinku asiaa lähellä sydäntä tällä. Ja äkkiä se lähihoitajaksi opiskelet joo. Mun mielestä se kestää niin jo. 2 vuotta nykyään. Joo. Tai sitten tommoset niinku lätkän puolelta kiinnostaisi tommoset agenttihommat ja scouttihommat vähän. Mutta ei ole sitten vielä, kun on kumminkin niin alussa kaikki, niin jostain lähtenyt, niin vaan vähän rakentaa tätä omaa pohjaa, että tota, muuttanut Tampereelle ja... Ehdottomasti. Ja äijän 22, niin mä olin 29, kun mä löysin niin sanottu oma jutu, eli hain sitten palomieheksi. Niin mä raitistun 20, niin kyllä mullakin meni kauan aika. Mä en sano, että sulla menee 10 vuotta, mutta haluaisin sanoa sitä vaan, että ei ole mikään kiire. Niin. Se on just näin, mutta justiin se, että tuossa on kumminkin ne asiat, mitkä kiinnostaa, että urheilu on aina lähellä sydäntä, niin sen parissa jotenkin haluaisi olla, vaikka ei itsestä tullut jääkiekkoilija, niin haluaisi olla niin kuin hommissa ja sitten kumminkin on urheilija perheestä ja näin. Ja mitä sä ajattelet siitä, että tavallaan lähtee seuraavaan intohimoaan ja sitten katsoa, mihin se johtaa? Joo, näinhän se tota, niin pitäisi mennäkin. Et, tota, mä oon sitten semmoinen myös, että jos mä innostun jostain, niin sit jos se loppuu se palo siihen, niin sit se loppuu. Mä en tiedä. Oletteko te semmoinen? Mulla ei teillä samaa. Urheilu mulla ei silleen ole, ite mä en ole jaksanut enää niinku silleen reenata ja pelata ja urheilla, mutta se palo siihen urheilemiseen. Ja siitä puhumiseen. Niin, ja siitä puhumiseen ja justiin jollain tapaa tekee niitä juttuja ja näin. Ja tota, niin siihen se ei ole lähtenyt, eikä tule koskaan lähteäkään. Ja sit kun sulla on semmoinen kuitenkin tuntuma tuohon urheilumaailmaan, niin haluaisin siitä kysyä, että miten paljon päihdeongelmaa on siellä urheilumaailmassa? Niin ei sun tarvitse nimetä ketään, mutta nyt kerrot kyllä. Tosi paljon. Joo. Tänä päivänä. Tosi paljon. Et itekin tiedän, niin kuin liigatasollakin niin kuin tämän päivän liigassa niin kuin on paljon. Joo, varmasti. On niin kuin Suomessakin, siis on. Sitä ei vaan niin kuin, jollain tapaa ne pysyy sitten tuolla jossain, mutta sitä on. Tänäkin päivänä siellä on
No joo. Mun mielestä on tärkeä, mutta se on tärkeää, että se ottaisi podcastissa ja kerrotaan, niin, että on toisenlainen niin, tie. Niin ja sitten toisenlainen tie, ja tämä oli mun tie, että mä olin aluksi urheilija ja nyt mä en ole tällä hetkellä urheilija, että mä niinku oon. Mutta sä oot ollut siellä, sä niin, tiedät, minkälaista se on. Mä oon ollut ja mä tiedän ja edelleenkin, niinku, mulla on siis kavereita tällä hetkellä, ketä pelaa liigassa ja näin tota, niin paljon, niin kyllä mä tiedän sen omasta kokemuksesta ja kaikesta, että sitä on. Ja kun se Suomessa, alkoholi on, se on Suomessa. Just toi, ja siksi jengiä ärsyttää, kun mekin vaikka puhutaan alkoholista niin. Kaken kanssa sille, että miettii vaikka, että se on nyt laillinen huume, niin. Päihde, ja se on joskus laillistettu, niin jengiä ärsyttää se, koska se alkoholi, niin Suomessa on niin paljon alkoholia ongelmaa, ja se näkee, että miten se koskettaa ihmisen. Jengiä ärsyttää se, että me sitten kuitenkin vähän niin kuin kyseenalaistetaan se alkoholin siis se. Niin onko sun mielestä Suomen maassa enemmän alkoholista kuin muita päihteiden käyttäjiä vai onko kaikkien niiden yhdistelmä sun niin näkökulmassa? No, varmaan niin kaikkien yhdistelmä ehkä mun näkökulmasta, mutta niin kuin, kyllä mä koen, että tota, niin alkoholi on siellä valitettava yleinen ongelma tänä päivänä. Se on niin helppo joka saada. Niin, se on joka paikassa, se on, niin kuin, on tota, myyntihommissa, on urheilussa, on raksalla, niin kuin kaikessa. Mm. Niitä ongelmaisia löytyy valitettavan paljon tänä päivänä. Tota, niin, että. Ja siis just se, että niin kuin, jos joku ottaa perjantapulloa ja tykkää juoda, niin siinähän juo, sehän ei niin kuin meiltä pois, niin. Mutta mä oon itse sitä mieltä, että kyllä niin kuin alkoholi on päihteestä mun mielestä yksi kovin ja kaikista helpoiten saatavilla. Alkoholi on pahin huume. Ei kaikilla ole ongelma. Mä en tarkoita sitä, että mä oon viinan vihaaja. En tietenkään. Totta kai mäkin joisi joku lauantai vetäisi kännit, jos mä pystyisin siihen yhteen päivään, maks kahteen päivään. Niin. Kyllähän me nyt käytettäisiin sitä, jos me tota, niin koettaisiin, että se pysyisi meillä hanskassa. Niin, jos niin. Mä sanon tuohon, että mulla oli aina se ajatus, että miksi me joisin vain yhden kaljaa. Sekin. Jos me voin saada piriä ihan helvetisti, niin me otan piriä ihan helvetisti. Ja kaljaa ja kaikkea. Joo, vaikea semmoinen ajatus semmoista kulttuukäytöstä. Niin. Mutta silleen niinku, alkoholikin, niinku, se on varmasti ihan ok, jos sitä osaa käyttää oikealla tavalla. Mä en sitä sano. Ja mä en ole alkoholin vihaaja ja viinan vihaaja. Eikä mekään olla niin, missään nimessä. Ei kukaan meistä. Niin. Mutta se on vaan, päihteet on semmoinen aine meille, mikä meille ei sovi. Niin. Sanotaanko näin? Ja just se, että ehkä jengi tajuu tiedätkö helpommin sitten niin kuin niin. Näitä juttuja. Nimenomaan just se, että miten me ajatellaan, se on se meidän kokemus, eikä me olla ikinä niin. Sanottu kellekään, että hyi sinua, kun sä juot viikonloppu. Siinäpähän juot, ei siinä mitään, mutta mä edelleen sitä mieltä, että alkoholi on niin kuin vahva päihde. Siis alkoholi on. Se ei vie sitä mihinkään. Siis ei vie, alkoholi on pahin myrkky, mitä on. Ihan radikaalisti sanottuna. Niin, mutta se on hyvä, että sä sanot sen. Niin siis on, ja eikä siinä mitään, jos mun joku, niin kuin mä aikaisemmin tuossa sanoin, että jos mun joku kaveri vetää lauantaina kännit, niin ei se ole ihan ok, se on mun kaveri silti. Ei niin kuin tarvi, mä en valitse mun kavereita sen takia, että käyttääkö ne alkoholia vai ei. Ja tässä on kuitenkin kolme äijää, jotka puhuu niin. Raittiuden puolesta. Raitiselämäkin voi olla hauskaa. Ja Raitiselämä on hauskaa, vaikka tämä ihan perässä välillä on. Mutta toi pitää laittaa siihen. Joo, tuo on hyvä. Viljami Myllylä, raitiselämä on hauskaa, vaikka tämä on ihan perseestä. Joo, tuo on hyvä juttu. Joo. Mutta just se, että mäkin pelkäsin silloin 20 sitä, että vitsi hauskuus loppuu, mutta oikeasti mulla ei ole ollut niin hauskaa koskaan, mitä mulla on vaikka viime vuosina ollut raittia, varsinkin kavereiden kanssa. Ei se vaan hauskuus Miika kadonnut. Siis ei, ja en mä ainakaan niinku periaatteessa viikonloppusi tee semmosia juttuja, että mikä ei ole hauskaa. Tiedättekö esim. Että mulla on hyvä esimerkki, kaverit, mähän pelaan paljon golfia, joo, harrasta. Onko se hyvä siinä? No en nyt tiedä, mä harrastelen, että pidän hauskaa ja näin. Viime kesänä mä menin yöllä pelaamaan golfia niin tyyli jostain yö kahdesta aamu kuuteen. Silloin kun näki joskus juhannuksen kieppeillä, niin sitten jengi oli mulle silleen, että miten sä niinku jaksat pelata golfia. Sitten mä olin silleen, niinku, että jos sä jaksat paarissa aamu viiteolla, niin miksi sä voit golfia pelata aamu viiteolla? Et oikeesti, onhan se paljon järkevämpää. Niin jaksaa helposti. Mä teen enemmän noita juttuja. Nauttii semmoista, mikä on hauskaa. Joo, ja tossa on varmaan fiilistä. Ja siinäkin on se urheilu jollain tavalla, se liikunta ja kaikki nämä, mikä on. Ja periaatteessa mehän ollaan addiktoituneita. Niin, ihmisiä. Vaikea se on vaikea sana. Niin, esim. Joku
golfi, avantouinti, mä oon koukussa niihin tällä hetkellä. Ai niin, se harrastaa niin. Avantointia. Joo, joo. Mä en ole vielä korkannut tälle kauden, mutta tykkään kyllä joo, käydä. Tiedätkö, ne on niin koukuttavia asioita, että tota, niin, niin periaatteessa sen päihteen tilalle on tommosia asioita tullut niin kuin elämään, joo. Mitkä niin kuin koukuttaa. Joo, tota, niin, siis, niin. Mites tota, yksi toinen, me vien tähän vähän toiseen joo. asiaan, mutta mä kiinnostaa kysyä. Me kysyin viimeksi Mikallakin, Mika Törröltä siis, me kysyin sulta myös, että miten sun romanttiset ihmissuhteet? Romanttiset ihmissuhteet, mä oon parisuhteessa. Miten silloin päihdeaikana, huliviliaikana? Raittiin aikana on ollut enempi. Raittiin aikana on ollut enempi? Oho, paljon enempi. Joo. Ei se paljon varmaan, enemmän. Mä veikkaan, että se ei varmaan silloin ollut ihan niinku ykkösprioriteetti. Ei, niinku ei. No, oliko sulla mitään semmosia syömpiä suhteita silloin? Oli, mutta kaikkihan meni siihen, kun itse sekoili juomalla. Joo. Nyt on tällä hetkellä on parisuhteessa ja hyvä parisuhde. Niin hyvä toi kaikille tiedoksi, kun kaikki aina kysyy noista sinkkuutta, niin Viljami ei ole sinkku. Joo, niin, mä en ole sinkku. Mulla on hyvä tyttöystävä Amen. Tällä hetkellä ja näin. Tota, niin, niin, mutta joo, kyllä on raittiina on ollut enempi naisia kuin juovana aikana. Just näin. Eli paljon enempi. Eli kaikki Seppo 69 ja muutkin siellä, niin kun te kännissä kirjoitatte meille kuitenkin, että mitä te moralisoitte, että veronmaksaja ärsyttää, niin me ei ensinnäkin moralisoida, mutta niin kuin Viljami sanoo, raittiina saat paremmin naista, niin Viljami on sanonut niin monta sellaista mietelausetta, mikä me niin koinataan nämä jutut, että niin raittiina saa paremmin naista. Mikä se oli se juttu, että äsken se tulee oikeasti, miten, että... Katsotaan, se oli hyvä. Selvinpäin, mitä sä sanoit? Raittiina on parempaa... Vaikka tää välillä paskaa onkin. Niin, joo, mutta me kyllä kirjoitetaan me sen. Nähdään se toivottavasti. Toi on hyvä. Mut joo, on kyllä ollut hyvä. Onko äijällä jäänyt mikään niinku fiilis, että nyt kun... jakso tulee pihalle, tai mitä veikkaat, kun lähdet sitä himaa, tuleeko semmoinen fiilis, että perhana, mitä tuli puhuttua? Ei. Joo. Ei. Hyvä. Ei kyllä tuu. Mun mielestä on ollut todella hyvä keskustelu, että käytiin monta tärkeää aihetta sun elämästä läpi. Joo, mun elämästä tota, niin, nimenomaan, ja sitten ehkä itse silleen, että nämä on niinku sitten, nyt mä oon itse sanonut näin. Ei mikään. Yksi juttu jää mua vielä vähän kaivertaa. Tai siis mietitään se, että kun äijä on lahjakas kiekkoilija, juu. Sulla on tilastoissa niin kuin sun ansioita, ne on oikeasti hyvät tilastot, mitä sulla on, ja sulla on ollut potentiaalia, niin koetko sä itse tällä hetkellä silleen, että kun sä ei lätkä kiinnosta yhtään, mutta koetko sä, niin kuin, että vielä vois kaivaa sen potentiaalin sillä, että sä voisit vielä niin kuin tavoitteellisesti ja harrastaa jääkiekkoa, vai koetko sä silleen, että niin kuin joo, oishan se niinku varmasti hauskaa ja näin, mutta jos siihen tällä hetkellä 100% niinku motivaatio, niin, niin en mä koe, että sitä on järkeä. Joo, joo. Niinku ei. Sitten jos se tulee jossain kohtaa, niin mähän nuori vielä, totta niin kai. En musta nyt varmaan liigatason pelaaja enää tuu, mutta tiedätkö, niinku jotain, jos pelaisi silleen vaikka Suomi-sarjaa tai Mestistä vielä joskus, niin varmaan ihan fine, jos reenaisi, mutta ei, tekee ennemmin muita juttuja lätkän parissa sitten. Jep, seuraa ja tota, niin jos joskus jotain työtä... Niin kyllähän sinussa huippu-urheilussa täytyy olla motivoitunut. Pitää. Ei sitä ole järkeä tehdä, jos siitä ei, niin kuin, siitä ei nauti ja näin. Et, tota, niin en mä ehkä vasta... En mä kyllä tällä hetkellä koe. Niinku. Käykö sä koulukadulla pelaan pipolätkää tai sorsapuista? Mä oon kerran käynyt uuhilla tänä talvena. Ai oot. No mikähän se oli? Se oli tossa, onko se sorsapuista? Ei se Kalevassa päin. Se on sorsapuista. Joo, niin kerran kävi tota, niin, siellä. Niin. Mäkin kävin 2 vuotta sitten viimeksi. Okay. Mut joo, tommonen niinku höntsää, kyllähän ois makeeta tältä Tampereeltakin löytää joku höntsäporukka, missä kävis niinku hikoileen, tiekkä, niinku joku sunnuntai höntsää. Joo, joo. Kyllä varmasti löytyis, kun niin ehtis varmaan, vaan. Ehtis varmaan vaan, löytyy kyllä. Ois komaat päälle ja pitäis vähän hauskaa. Jep, ehdottomasti. Se ois nättiä. Ehdottomasti, mulla tuli heti kans mieleen muutamia. Me voidaan tämän jälkeen jutella, niin juu. Kontakteja kyllä löytyy. Mutta ehdottomasti, niin jos tarvit ikinä avanto tai saunaseura, niin meistähän saa ja hiihtämään lähden ehdottomasti. No niin, mahtavaa. Niin haluan sanoa sulle sitä aikaisemmasta jutusta, että sä sanoit, että päihdetyö kiinnostaa, niin me ei millään tavalla halunnut sitä. Me oli vähän silleen siinä silleen, että mitä päihdetyö. Mutta vaan sen takia, koska me on itse tehnyt sitä pitkään. Joo, siis ymmärrän. Se on tavallaan yksi epäkiitollisimmista duuneista, mitä ikinä on, koska ihmiset retkahtaa paljon ja tulee uudestaan. Mm-hmm. Mutta silti on tärkeää, että sun tapainen ihminen alkaisi tekemään sitä. Joo, niinhän se on. Ja jos sua kiinnostaa. Ehdottomasti mä kannustan siihen, kake oli vaan niin konahtanut. Niin, oli vähän. Ja voihan sitä kokeilla, ja jos ei siitä tule mitään, niin sitten ei se tule mitään. Kyllä. Joo, ja siis sanotaan näin, että kyllä niin kuin tänä päivänä nimenomaan läheiset ja nuoret, niin tästä äijänkin tarinasta syttyy, ja sulla on niin paljon annettavaa nuorille, että mä näen sussa ihan
valtavasti potentiaalia siihen hommaan, niin ehdottomasti kyllä niin kuin potkin hanuri. Että... Kyllä, kyllä. Ja mä oon nytkin ollut sillä kannalla, että jos joku kaveri tai tuttu kysyy multa jotain, niin mä vastaan, että mistä saisi apua ja näin, mutta en mä niin kuin lähde sua niin kuin pakottaa mihinkään ja niin kuin silleen sen kummemmin, mutta niin kuin... Niin, koska sulla on se kokemus, niin, ja tiedät, miten kokemus. Ollaan 2 vuotta niin, raittina. Niin, mä tiedän, mikä sää homma on, ja mä tiedän just tasan tarkkaan, miten nuo kaikki menee. Et, Kyllä. Mä oon itse käynyt se. Kyllä. Käynyt se ja sitä ei voi missään koulussa opettaa, vaikka se koulutus tarvittaisikin. Näin jo. Sitä kokemusta ei koulussa saa. Ei. Onko äijällä tähän loppuun niin kuin mitään, kun sä oot lukenut kirjoituksia ja kaikkea, niin onko mitään sellaista, mitä sä niin kuin haluat sanoa, ettei vaan jää sellaista, tiedätkö? Muutako ne sun mietilauset? Koinata. Tai kun susta on aina kirjoitettu ja sitten sä et ole itse päässyt sanoa, mutta onko mitään sellaista, mitä sä niin kuin ehdottomasti koet, että haluaisit sanoa? No ei. Mun mielestä on ollut aika niin kuin hyvä keskustelu ja ollut hauskaa ja nättiä. Hyvä. Raittina saa enemmän naista. Joo, niin saa. ja jos jollakin on vielä mitä kysyttävää, niin kysykää Viljamilta ja... Joo, multa saa kysyä vastaan, jos vastaan tai epätä. Niin, joo. Ei sekään se kummempaa. Mutta ai että, tämä oli hieno juttu, että äijä toi. Meidän piti kokeinkaan kuvata kaheleen, mutta sitten kun äijä laittoi viesti, mä olin silleen, että eiköhän mä siirretä sitä, että tämä niin, tartutaan tähän tilaisuuteen. Ehdottomasti. Ja mä oon tosi edelleenkin otettu ja hyvin kiitollinen, että äijä tuli tähän. Joo. Ja toivottavasti vielä he törmäillään. Joo. Kiitoksia Viljami Myllyllä erittäin paljon vierailusta. Kiitos. Kiitoksia. Kiitos ja kysytään Kiitos. Vielä, että sun somesta, haluatko sä sanoa sun some, jos... No se löytyy mun nimellä jostain, jos haluaa. Viljami Myllyllä löytyy. Viljami Myllyllä. Entä Kaapo, mikä sun some on? Kappe Savolainen, YouTube, kun Instagram ja TikTok ja Kai Olavi. Kai Olavi alaviiva TikTok no, ja mun... Instagram. Joo, sano vaan. Kai Olavi alaviiva Instagram ja TikTok. Jep. Ja mä sanon sitten, että Instagram Viljami Myllyllä, jos joku haluaa. Just näin. Sinne katsoo, kun äijä pelaa golfia, mutta tosiaan Viljami oli varattu, niin kaikki kaikki. Jakakaa tätä jaksoa mahdollisimman paljon. Tykätkää, kommentoikaa. Kaikki kommentit on hyviä. Hyvät ja huonot. Just näin. Hyvä. Kyllä. Kiitos kaikille ja ensi jakso. Moro. Moi. Kiitos.